näin kaikki palkittavat hevoset voivat kääntyä tänne yleisöä kohden. Myös askelajihevoset siihen rivin jatkoksi, juuri näin. Sitten olemme valmiita, myös voit siirtyä tähän lähemmäs, kiitos. Olemme valmiita suorittamaan palkintojen jaon tässä kolmivuotiaiden hevosten champion luokissa. Jaamme ensin palkinnot Este Champion kilpailussa. Ja Este Champion kilpailussa sijoittuu 2 hevosta. Tänään toiselle sijalle sijoittuu FEB Tamma La Palocha. Tämän hevosen isä on Karismo Toinen, emä Suontaka La Zurita ja emän isä Zeoliet. Hevosen on kasvattanut ja sen omistavat Terttu Kaatrakoski ja Miia Haara. Paljon onnea. Ja tällä hevosella tästä Este Champion kilpailussa tänään pisteiden keskiarvo 8.06. Kolmivuotiaiden hevosten Este Champion kilpailun on voittanut FEB Ori Amelusina Warrior Jet. Tänään yhteisprosentit 8.13. Tämän hevosen isä on Varant, emä C. Amelusina R ja emän isä Lord Jet. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Nitanella Ratinen. Lämpimät onnittelut. Ja tämä voittajahevonen, Amelusinas Vario Jet, palkitaan myös parhaana FEB-hevosena. Ja katalogin mukaan tämä hevonen on myytävänä, eli tiedoksi myös sinne yleisöön. Oikein paljon onnea vielä hevosen kasvattajalle ja omistajalle Nitanella Ratiselle ja tässä siis vuoden 2018 kolmivuotiaiden hevosten Este Champion voittaja Amelusinas Warrior Jet. Ja sitten palkitsemme askelajishampion. Kilpailussa sijoittuneet hevoset. Tässä kilpailussa sijoittuu 3 hevosta. Kolmannelle sijalle tänään Oldenburg Tamma, Filia de Riverbank. Yhteisprosentein 8 tasan. Tämän Tamman isä on Finest, emä Devil's Rock Skilja ja emän isä Swarovski. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Marjo Vainikka. Oikein paljon onnea. Myös tämä hevonen on myytävänä. Toiselle sijalle kolmivuotiaiden hevosten askelajishampion kilpailussa sijoittuu Ori Rockington. Hevosen isä on Rock Forever, emä Carousel ja emän isä Converter. Sen on kasvattanut ja sen omistaa Sara Maattola Lindholm. Tänään tulos 8.16. Paljon onnea!
tämän 3-vuotiaiden hevosten Askellaji-champion-kilpailun 2018 on voittanut FEB Ori Divine May Philip. Hevosen isä on Pinrox Black Velvet, emä May Comedienne ja emän isä Michelino. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Noora Nisula. Paljon onnea. Tänään tällä hevosella pisteiden keskiarvo 8,3. Katalogin mukaisesti myös tämä hevonen on myytävänä. Tämä Askellaji-championin voittajahevonen palkitaan myös parhaana FEB-hevosena. Ja nämä parhaat FEB-hevoset palkitaan 100 € stipendillä, joka on ympäristöpalvelu Tuomisen Oy lahjoittava. Paljon onnea näiden championkilpailun voittajahevosille sekä sijoittuneille hevosille. Saammeko vielä nähdä kunniakierroksen? Olkaa hyvä. Ja näin kunniakierrosta johtaa 3-vuotiaiden hevosten Este-champion-kilpailun johtaja tai voittaja Amelusinas Warrior Jet. Toisena Lapaluocha. Ja Este-hevosten perässä Koulu-champion-voittaja Divine May Philip, toiseksi sijoittunut Rockington ja kolmannelle sijalle Filia de Riverbank. Oikein paljon onnea voittajille sekä kaikille näille sijoittuneille hienoille nuorille hevosille.